Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana dosentti Mark Ruotsila ja hänen kanssaan keskustellaan Yhdysvaltojen tilanteesta, Trumpista, uudesta presidentistä ja vähän muistakin asioista. Tervetuloa dosentti Markku. Kiitos. Oikein mukava olla täällä mukana. Mennään suoraan asiaan. Monelle suomalaisille Donald J. Trumpin valinta oli aikamoinen yllätys, mutta sinulle ei. Sinä nimittäin mainitsit monissa kommentoinneissasi, että hän on varteenotettava mahdollisuus ja itse asiassa todennäköinen vaihtoehto. Miltä tuntuu olla profeetta? No, näitä Yhdysvaltain niin sanottuja sydänmaita tutkinut koko akateemisen uran, niin tämä ei ollut yllätys. Olen viimeiset 8 vuotta yrittänyt sitä puolta Yhdysvalloista tuoda esille ja ennustaa, en vaan niiden vaalien alla, vaan viimeiset 8 vuotta, että kuka vaan republikaaniehdokas tulee olemaan, niin hänellä on hyvin suuret mahdollisuudet voittaa, koska mä tiesin, kuinka suuri tyytymättömyys siellä tavallisten amerikkalaisten keskuudessa on. Mihin se tyytymättömyys perustuu ja mikä on sen sosiaalinen pohja? Nämä on vaikeita kysymyksiä, mutta äärimmäisen kiehtova. Se on aika monimutkainen asia, että siinä ei ole mitään yhtä tekijää. Siellä on taloudellinen tyytymättömyys siitä, että työpaikat on kadonnut näitä vanhalta teollisuusosavaltioita. Sitten siinä on tyytymättömyyttä rikollisuuden kasvu. Mm. Siis valtakunnanlaajuisestihan rikollisuus ei ole Yhdysvalloissa kasvanut, mutta tietyissä paikoissa se on kasvanut. Mm. Ja se liittyy maahanmuuttoon. Ja sen lisäksi on uskonnolliset syyt. Kaikki nämä yhdistyy. Ne on samat ihmiset, jotka on ollut tyytymättömiä siihen omaan taloudelliseen tilanteen kehittymiseen ja siihen, mitä liittovaltio on tehnyt tällä uskonnollisella tai moraalisella alueella Obaman kaudella. Tämä on siinä mielessä jännittävää ihan, koska meille Suomeen on annettu median kautta kuva, että kysymyksessä on tämmöinen hilibili-kapina ja tämmöiset vähän jälkeen jääneet vuoristotyypit tuota nyt vaan sitten tykkää Trumpista, mutta siis kysymyksessä onkin iso tämmöinen sosiaalinen liike. Kyllä, paljon laajempi liike ja siihen kuuluu kaiken näköisiä amerikkalaisia. Se tietysti tällaisissa hyvin konservatiivisissa osavaltioissa, sanotaan 70% Trump sai äänistä esimerkiksi West Virginiassa. Mm. Eli se on käytännössä katsoen kaikki niiden osavaltioiden asukkaat oli Trumpin kannalla. Ja sitten on toisia osavaltioita, joissa tilanne oli paljon tiukempi. Mm. Mutta siis kysymys oli siitä, ketkä ihmiset lähtee loppujen lopuksi äänestämään. Mm. Ja ne oli ne ihmiset, joiden tyytymättömyys on kasautunut erinäisistä syistä viimeiset 8 vuotta, jossain tapauksessa jo paljon kauemmin. Oliko media tai tutkimusala haluton näkemään tätä muutosta, koska se ei halunnut, että näin olisi? Niin, tässä paljon sekoittuu toiveet ja faktat. Eli valitettavasti Suomessa, mutta Yhdysvalloissakin tällainen valtamedia, liberaalinen, vasemmistolainen valtamedia, niin hyvin paljon analysoi näitä asioita sen mukaan, mitä pitäisi tapahtua, mitä toivotaan tapahtuvan. Markku, meille täällä dosentissa on annettu aina mahdollisuus vieraille vähän kertoa itsestään, mistä hän on kotoisin. Ja nyt Markku, kysymys, mistä olet kotoisin ja miten olet päätynyt tähän tärkeään asemaan? No, alun perin olen syntynyt Raumalla ja sitten nykyään asun Helsingissä. Teen tältä alalta Yhdysvaltain oikeistosta konservatiiviliikkeestä tutkimusta. Olen tehnyt sitä jo pitkän aikaa. Miten mä päädyin sillä alalle, niin varmaan johtuu siitä, että Yhdysvallat on se tärkein maa. On jo pitkään ollut maailman tärkein maa ja sen mitä siellä tapahtuu, niin se vaikuttaa jokaisen maahan. Jotenkin on halunnut tutkia sellaisia asioita, joilla on oikeasti merkitystä, eikä jotain pientä liikettä tai ilmiötä siellä täällä. Suomessahan kuitenkin Amerikan tutkimus on ehkä jotenkin mielletty tämän edistyksellisen sivistyneistön keskuudessa vähän niin kuin vihollisen tutkimukseksi. On paljon mukavampaa tutkia kehitysmaita, vaikka jotain latinalaista Amerikkaa. Mutta Amerikan tutkimus on vähän, että no kuka sitä haluaa tehdä. Ja ei ole ollut sellaista valtavirtaa, joka lähti sinne. Se on aika kuitenkin pieni tai keskittynyt porukka, joka siellä tekee sitä. Kyllä, Suomessa Amerikan tutkimus on aika pieni ala. Ja valitettavasti näissä asioissa monta kertaa niin, että tutkitaan sitä, jota inhotaan. Ja sitten jossain tapauksessa tutkitaan sitä, josta pidetään. Eli mun tapauksessa on aina ollut suuri Yhdysvaltain
ystävä ja ihailija. Tietysti siellä on paljon ilmiöitä, joista ei pidä. Mm. Mutta tämä peruslähtökohta mun tutkimuksessa on ollut se myönteinen suhtautuminen Yhdysvaltoihin ja sen merkitykseen maailmassa. Ja sitten olen tutkinut sitä puolta Yhdysvalloista, joka Euroopassa harvemmin, josta Euroopassa harvemmin puhutaan ja huonommin tunnetaan, eli sitä konservatiivista Kyllä. sydänmaiden Amerikkaa, joka tosiasiassa on ainakin puolet, todennäköisesti enemmän kuin puolet yhdysvaltalaisista on hyvin konservatiivisia ihmisiä, perinteisiä moraaleja kannattavia ihmisiä, kristillinen oikeisto ja niin edelleen. Ja tämä on se puoli Amerikkaa, jota mä oon aina tutkinut ja jonka tunnen tutkijana ja tunnen henkilökohtaisesti, on asunut heidän keskellään. Tämä on mielenkiintoinen dilemma, tai se tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin ristiriita, koska se Amerikka, josta me taas mediassa missä kylmän sodan aikana opittiin, oli se Fonzie-Amerikka ja semmoinen niin kuin Happy Days, tai sitten se Hollywoodin glamour. Amerikka, mutta tämä todellinen Amerikka onkin siellä jossain muualla. Niin, sydänmaiden Amerikka, siis suurin osa Yhdysvalloista on tätä niin sanottuja sydänmaita, pikkukaupunkeja, maaseutua, ihan tavallisia ihmisiä. Toisin kuin näissä suurkaupungeissa, joka Hollywoodin kautta tulee Eurooppaan näkyviin ja yhdysvaltalaiset valtamedian CNN, New York Times näiden kautta tulee vaan se suurkaupunkien hyvin liberaalinen Amerikka, joka monella tapaa on samantyyppistä kuin Länsi-Eurooppa. Länsi-Euroopan valtavirta ja näiden amerikkalaisten, mutta ne on vaan liberaalisia saarekkeita maassa, joka on hyvin konservatiivinen. Ja jo 60-luvulla oli republikaanilla presidenttiehdokas Barry Goldwater, joka tunnetusti ilmoitti tai ehdotti, että tämä itärannikko, liberaali osa Amerikkaa, niin se sahataan irti ja annetaan sen liput takaisin sinne Eurooppaan, niin paljon Euroopasta pitää. Tämä on siinä mielessä jännittävää, koska todellakin suomalaisten tämmöinen perustietoisuus Amerikasta on kuitenkin aika värittynyt. Ja se on sen median kautta tapahtunut. No joka tapauksessa väittelit Cambridgeissa 99. Oliko se prosessi helppo? Tykkäsitkö tai piditkö siitä? No täytyy sanoa, että ei varmaan löydy parempaa yliopistoa. Teidän väitöskirja, siellä on se opettajan tai ohjaajan ja opiskelijan suhde on hyvin läheinen ja tietysti kaikki resurssit on siellä ihan toista luokkaa kuin missään Suomessa. No miten Suomi sitten otti vastaan siellä väitelleen tohtorin? Meillä aina sanotaan, menkää ulkomaille, tehkää peregrinaatio, opiskelkaa ja sitten tulkaa takaisin tohtoreina. Ottiko Suomi avosylin vastaan? No se on hiukan vaikeaa tulla takaisin Cambridgeista Suomeen. Se täytyy myöntää. No miten sun tieteellinen intressi käsitteli väitöskirjan kautta antikommunismin historiaa angloamerikkalaisissa maissa ja sitä kautta sitten tämä konservatiivinen Amerikka tuli tutuksi. Minkälainen matka oli tutustua tähän aihepiiriin? Se on aika vaikeaa sanoa, koska mä oon niin kauan tutkinut näitä ilmiöitä ihan oikeastaan jo perusopinnoissa, progradussa. Tutkin konservatiivista Amerikkaa. Antikommunismi oli se, siis kylmän sodan aikainen, mutta myös aikaisempi antikommunismi oli se kanava, jota kautta alun perin tutkin näitä asioita ja edelleenkin osittain tutkin sen kautta, koska se oli se konservatiivinen liike kylmän sodan aikana, jonka kautta kaikki amerikkalaiset konservatiivit toimi. Ja sitä kautta oppi tuntemaan kaikki erilaiset konservatiiviryhmät Yhdysvalloissa ja henkilökohtaisesti myös. No sitten toinen kirja, mielenkiintoinen, Churchill ja Suomi. Mitä tällä suurella valtiomiehellä oli Suomen kanssa tekemistä? Täytyy kysyä heti. No Churchillhan tämä kirja tuli niin kuin tavallaan sivutuotteena siinä väitöskirjatyöstä, eli Churchill oli suuri antikommunisti ja senkin kirjan teemana on tämä antikommunismi. Churchill ei koskaan käynyt Suomessa. Hänellä oli kyllä suunnitelma tulla Suomeen tällaisella purjehdusretkellä, mutta sitä ei koskaan tapahtunut. Mutta hän oli kyllä hyvin kiinnostunut Suomen asioista. Ja Mannerheimin kanssa silloin 1918, niin hänellä oli hyvin paljon yhteyksiä
ja sitten myöhemmin vielä 30-luvulla. Churchill ja Mannerheim yhdessä suunnitteli tällaista operaatiota kommunismin kukistamiseksi, jossa suomalaiset olisi ollut mukana. Niin kuin Churchill sanoi, niin olisi ollut tarkoituksena kuristaa hirviö siellä kehnossa. No, Iso-Britannian hallitus ei siihen sitten, paitsi Churchill, eivät siihen oikein lämmenneet sitten loppujen lopuksi. Ne olisivat mielellään kyllä halunneet, että Suomi olisi sen tehnyt sen retken, mutta he eivät halunneet antaa aseita, apua, eikä ennen kaikkea garantioita Suomen puolesta. Joo, aivan. Sitä ei koskaan tapahtunut siinä suunnitellussa mittakaavassa. Kyllähän siis Isolla-Britannialla ja monilla muilla länsimailla oli joukkoja Venäjällä, jotka taisteli kommunisteja vastaan, mutta sitä ei sillä tavalla koordinoitu, kun olisi Churchillin ja Mannerheimin ja Puolassa oli myös, ja Baltian maissa oli myös henkilöitä, jotka olisi ollut kiinnostuneita osallistumaan tällaisen koordinoitun hyökkäyksen. Joku lento-osasto oli ja torpedoveneitä, mutta ei enempää sitten. Niin tämä Suomen operaation osalta se ei koskaan toteutunut, koska Iso-Britannian hallituksessa silloin oli aika liberaaleja henkilöitä. Siis pääministeri David Lloyd George oli hyvin liberaali ja hänellä oli aivan toisenlainen suhtautuminen kommunismiin. No hyvä, no sitten vielä tämä kolmas aihe, tämä Yhdysvaltain fundamentalismi. Miten se eroaa suomalaisesta? Meille kun sanotaan sana fundamentalismi, niin kaikki hän kavahtaa. Mitä se tarkoittaa siinä maassa? No tuo sana fundamentalismi on sellainen sana, jota ei paljon nykyään haluta käyttää, koska se on saanut tällaisen huonon maineen, huonon leiman. Alun perinhan se tarkoittaa ihan yksinkertaista asiaa. Se tarkoittaa protestanttisia ryhmiä Yhdysvalloissa ja myös muualla, jotka uskoo fundamentteihin, eli historiallisiin protestanttisiin peruskäsityksiin Raamatun auktoriteetista. Se on ihan yksinkertainen, siis konservatiiviset protestanttiset kristit on fundamentalisteja siinä mielessä, siinä alkuperäisessä mielessä, että Raamattu on totta ja se on erehtymätön, siellä ei ole virheitä. Tämä on fundamentalismin, sen kristillisen fundamentalismin alkuperäinen idea. Kyllä. Ja tätä käytettiin tätä termiä siinä mielessä aikaisemmin. Nykyäänhän sillä on tällaisia yleisuskonnollisen fundamentalismin ideoita, että kaikissa uskonnoissa kuulemma on tällaisia äärimmäisyysryhmiä, mutta se on ihan toinen asia. Kristillinen fundamentalismi on, no, se on fundamenttien, perusoppien, historiallisten, protestanttisten, kristillisten totuuksien puolustamista. Eli tässä on vähän termit saaneet toisenlaisia värejä. Kiitos Markku. Me jatketaan hetken kuluttua. Pidetään tässä tauko. Dosentti keskustelee Markun kanssa vähän sitten Donald J. Trumpista ja hänen tästä presidenttikautensa alusta. Pysykäähän kanavalla, todella mielenkiintoista tulossa. Markku, onko Donaldia kohdeltu väärin Suomessa? No kyllähän suomalainen lehdistökeskustelu on hyvin negatiivista, mutta siinä on kysymys lähinnä siitä, että Trump on sellainen symboli, jonka kautta suomalaiset, sanotaan vihervasemmisto ja tällainen liberaali media, valtamedia, käy omia suomalaisia taisteluitaan. Eli onko tässä ajatuksena se, että tällä kuplalla, tällä väellä aggression ja negatiivisten tunteiden näyttäminen on kiellettyä, se on väärin, mutta sitten on olemassa joku vihan kohde tai vihan tunti, vihan hetki, ja se sitten käännetään tähän Donald J. Trumpiin. Niin, Trump on niin helppo symboli, tai kaikki voidaan kohdentaa häneen, ja häntä voi käyttää sellaisena ihmiskunnan vihollisena. No, niin. Se on helppo tehdä, koska hän on hyvin epätavallinen, ja hän on puhunut hyvin kärkevästi, ja hänen sanomisistaan voidaan aina asiayhteydestä irrottaa erilaisia pikkuosia, ja sitten voidaan tällaista omassa mielikuvissa kehiteltyä hahmoa vastaan käydä kampanjaa. Voidaan, tämä ei ole vain suomalainen ilmiö, vaan Euroopassa laajemminkin voidaan sanoa, että siis Euroopassa on samanlaisia virtauksia, konservatiivisia virtauksia, josta nämä eliitit, mediaeliitit, poliittiset eliitit on hyvin huolissaan, niin ne voi helposti sanoa, että katsokaa nyt, tuolla on noin kauhea mies. Kyllä me ollaan kuitenkin hyviä. Tämä on merkillinen asia. Siinä mielessä, että jos katsotaan historiaa, niin Ronald Reagania vihattiin. Se oli yleinen inhokki. Jos katsotaan kaikkia Yhdysvaltain presidenttejä, Bush oli inhokki.
Ainoa, josta oikeasti tykättiin, oli Bill Clinton. Ja häntä oikeasti niin kuin rakastuttiin häneen. Toinen tietysti Obama. Mistä tämä johtuu? Pitääkö osata soittaa saksofonia, että voi olla rakastettu? Joo, se menee tähän, takaisin tähän ilmiöön, että on kaksi eri Amerikkaa, hyvin erilaista. Suurin piirtein yhtä isoa, konservatiivinen ja liberaalinen. Ja se liberaalinen Amerikka tuotti Bill Clintonin, Hillary Clintonin, Obaman. Ja siitä suomalainen ja eurooppalainen valtamedia pitää. Melkein kaikki suomalaiset puolueet pitää siitä Amerikasta, koska se Amerikka on se, joka on lähempänä tällaista eurooppalaista valtavirtaa. Ja sitten nämä republikaanit, heitä vastaan hyökätään. Mm. Se on se puoli Amerikkaa, jota ei ymmärretä, jota ei tunneta, josta on helppo kehittää kaiken näköisiä stereotypioita ja vääristää, mitä nämä ihmiset oikeasti uskoo ja mitä ne oikeasti tavoittelee. Eli tämä on se, mitä mä tarkoitan, että Euroopassa hyvin helposti käydään niitä eurooppalaisia taisteluita Amerikan kautta. No, nyt kysyn ihan tutkijalta, mitä järkeä tämmöisessä sotajalalla olemisesta on? Onko siinä mitään, niin kuin, mitään rationaliteettia, järkevyyttä? No se on osa tätä eurooppalaista keskustelua. Se kertoo enemmän eurooppalaisista, kuin se kertoo Yhdysvallasta tai Donald Trumpista. Eli se kertoo meistä enemmän itsestämme? Niin, se kertoo enemmän siitä, mitä tällä mantereella tapahtuu. Suurin osa Trump-keskustelusta ei tosiaankaan Euroopassa, eikä Yhdysvaltain liberaalisessa mediassa, niin ole faktapohjaista, vaan se on hyvin, hyvin intohimoista, hyvin tavallaan sokeaa taistelua tällaista symbolia vastaan, johon siirretään kaikki paha. Okei, tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että nyt kun media on sitten käsitellyt vaikka Trumpin esikuntaa, niin siellä näet tämä Steve Bannon tämmöisenä Darth Vader-hahmona, joka tosiaan sanoo, että you don't know the power of the dark side. Se on tämmöinen niin kuin todella edustaa ultimaatti pahaa. Onko se tosiaan näin? Onko hän todella niin hirveä ihminen kuin sanotaan? No Steve Bannon edustaa tällaista, tiedän miten sen parhaiten voisi sanoa, hänen koko uransa perusidea on ollut se, että nämä vanhat liberaaliset instituutiot pitää romuttaa, pitää tuhota ja valta pitää palauttaa kansalle. Tämä on eurooppalaisten ja yhdysvaltalaisten eliittien mielestä hyvin vaarallista. Huono juttu. Se on hyvin huono juttu ja se on hyvin vaarallista. Bannonin tyyli poikkeaa tämän eliitin tyylistä ja hänen vihaisuutensa sen eliitin toimintaa kohtaan on hyvin, hyvin suurta. Mutta eihän nyt ole mikään sellainen suuri pahuuden voima, eikä myöskään ole se ainoa taustahahmo Trumpin takana, joka Trumpin korvaan kuiskuttaa ja Trump tekee niin kuin määrätään. No toisaalta kyllähän täytyy myöntää se, että hänellä presidenttinä on aika räväkät otteet. Ennen kaikkea tämä twiittaaminen tuntuu hurjalta, että hän kun twiittaa jotain, niin 10 miljoonaa ottaa heti sen siitä kopin. Vai onko tämä nyt se uusi poliittinen todellisuus, että presidenttikin twiittaa? Niin, Trumpin tyyli on aivan erilainen kuin aikaisten presidenttien tyyli. Hänhän tulee politiikan ulkopuolelta ja hänellä on aina ollut oma tyylinsä. Mutta se on tarkoituksellista, se on ihan tietoista. Eli hän keskustelee omien kannattajiensa kanssa, tavallisten amerikkalaisten kanssa näillä twiiteillä ja muilla tavoilla. Ei niitä ole tarkoitettukaan valtamedian tai akateemisen eliitin tai poliittisen eliitin korviin. Sillä tasolla keskustellaan ihan toisella tavalla, niin kuin nyt tässä eilen oli Trumpin puhe kongressissa. Se on toisen tason keskustelua. Niin, tämä on se uusi todellisuus Yhdysvalloissa, jonka Trump on henkilökohtaisesti tuonut Yhdysvaltoihin, koska hän on hyvin mestarillinen tämän median, nykyaikaisen median hyväksikäyttäjä. Ja hän osaa soittaa sitä kuin pianisti pianoa. Ehdottomasti. Hänellä on aina ollut koko uransa ajan se periaate, että kaikki julkisuus on hyvää. Jos lehdissä kirjoitetaan tai televisiossa sanotaan jotain pahaa, niin sekin on hyvää, koska se tuo huomion häneen ja hänen agendaansa. Mieluummin tietysti kirjoitetaan ja raportoidaan hyviä asioita, mutta perusperiaate on se, että kontrolloidaan
ohjataan tätä yhteiskunnallista keskustelua. Ja siinä Trump on kyllä ollut aivan mestarillinen. Mutta onko se mennyt, kysyä suoraan, mennyt tähän koviksi ne panokset, koska joitain medioita ei päästetä esimerkiksi tiedotustilaisuuteen. Onko se nyt aivan reilua, koska kaikille pitäisi antaa kuitenkin mahdollisuus kuunnella tai esittää kysymyksiä? Vai onko se näin, että vaan hyvät saa kysyä? Joo. No tämä on taas, tämä menee tähän samaan. Eurooppalainen valtamedia ja yhdysvaltalainen liberaali media raportoi nämä asiat tietyllä tavalla, koska he haluaa tietyllä tavalla raportoida. Siis tämä tapaus, josta Suomessakin on hyvin paljon raportoitu, että New York Timesilta ja muilta liberaalimedioilta estettiin niin pääsy Trumpin lehdistötilaisuuteen. Ensinnäkään Trumpilla ei ollut mitään lehdistötilaisuutta, hän ei ollut edes paikan päällä. Ja niinä päivinä, kun presidentti ei ole Washingtonissa Valkoisessa talossa, niin ei järjestetä lehdistötilaisuuksia. Mutta Trumpin lehdistöedustaja päätti järjestää yksityisen tilaisuuden pienemmälle ryhmälle. No, ja sinne ei tullut mukaan sitten kaikki nämä liberaaliset mediat. Eli ja toinen asia, mikä täytyy sanoa tässä yhteydessä on, Obama teki tätä koko ajan. Siitä ei koskaan raportoitu, se ei ollut mikään suuri ongelma. Obama järjesti näitä yksityisiä lehdistötilaisuuksia hänen liberaalimedia ystävilleen ja kannattajille koko ajan. No nyt jos jätetään media nyt rauhaa, käännetään se lehti sinne, mennään vaikka Suomen poliitikkojen toimintaan, niin pitäisikö suomalaisten poliitikkojen olla menemättä tähän Trumpin vastaiseen rintamaan ja pysyä ihan Suomen etujen kannalla ja harjoittaa tällaista ikään kuin valtiopolitiikkaa? Ei, Trumpin vastaiseen rintamaan menemisestä ei ole mitään hyötyä. Niin. Muuta kuin voi olla kotimaista poliittista hyötyä niille, jotka kalastelee, vihervasemmiston ääniä. Sillä voi olla hyötyä niille ihmisille. Mutta siis Suomelle kansakuntana valtiona siitä ei voi olla mitään hyötyä. Yhdysvallat on se kaikkein tärkein valtio maailmassa tälläkin hetkellä. Ja todellisuus pysyy. Todellisuus pysyy ja faktat on itsepäisiä asioita. Hyvät suhteet kaikkiin maihin on hyviä asioita, mutta Yhdysvallat on se kaikkein tärkein valtio. No, jos te puhutaan itse tästä poliittisesta siirtymästä, mitä on tapahtunut. Miten arvioisit näin tutkijana? Onko nyt globaalisti tapahtumassa siirto tai askel oikeaan päin? Eli meillä on Euroopassa isoja vaaleja edessä. Jos nyt kysyn tämmöistä oppinutta arvaustasi vaikka esimerkiksi Ranskasta tai Hollannista tai Saksasta, että miten siellä käy ja miten nämä ohjaa sitten Euroopan tulevaisuutta? Ja kyllä varmaan on tällainen siirtymä tapahtumassa. Nämä on kaikki sama ilmiö, Trumpin nousu, Brexit Englannissa ja Ranskassa ja Hollannissa ja muualla. Se on vaan, ennustukset on vaikeita historioitsijoille yleensä, mutta tässä tapauksessa vielä vaikeampia, koska näissä eurooppalaisissa maissa vaalijärjestelmä on niin erilainen. Mm. Jos siellä olisi suora kansanvaali samalla tavalla kuin, Yhdysvalloissa ei ollut suoraa kansanvaalia, mutta siellä on kuitenkin järjestelmä, joka mahdollisti Trumpin voiton. Ranskassa ja Hollannissa välttämättä niin ei tule tapahtumaan. Siellä on erilainen järjestelmä. Siis kuka voittaa ne vaalit, niin voi olla eri asia kuin suuremmat virtaukset. Joo. On kyllä kääntymä, siirtymä oikealle on joka tapauksessa Euroopassa ihan samalla tavalla kuin Yhdysvalloissa. No miten arvioisit Suomen tilannetta? Onko Suomi kääntymässä myös ikään kuin konservatiivisempaan suuntaan? Ollaanko me nyt saavutettu heilurin tietty taso ja nyt se kääntyy sitten vaistomaisesti toisen suuntaan? No. Kyllä mä sanoisin, että Suomessa on jo pidemmän aikaa ollut konservatiivi voi olla vähän väärä sana käyttää Suomessa, mutta konservatiivisempi tunnelma, yleispohjaviritys, kun on jo pidemmän aikaa ollut tämä tilanne. Eli jos Suomen tilannetta katsoo, niin meillä siirtymä tapahtuu joka tapauksessa vielä. Mutta milloin se tapahtuu mediassa? Mitä luulet? Onko meillä media koskaan? Seuraako se vasta sitten havainnoiden perässä näitä asioita? Joo. Mulla on nyt vaan tällainen hiukan negatiivinen käsitys suurimmasta osasta valtamediaa.
käsitys, että heillä on oma agendansa, jota he ajaa enemmän kuin objektiivinen tiedonvälitys. Mä en usko, että siinä tapahtuu paljon muutosta. Valitettavasti mä oon tätä mieltä. Mutta että jos katsotaan nyt vaikka, että Amerikan muutosta, sielläkin kuitenkin on syntynyt aika iso tämmöinen ikään kuin oikea media, joka sitten niin kuin haastaa tämän valtamedian tässä, niin onko tämmöistä ikään kuin hidasta muutosta tapahtumassa mielestäsi? On, no Yhdysvalloissa se on hyvin selvästi tapahtunut, se on tapahtunut jo pitkän aikaa, mutta siitäkin mun on vaikea sanoa, miten Euroopan osalta käy, koska täällä on, tämä järjestelmä on niin erilainen. Yhdysvalloissa kuka vaan voi perustaa televisio- tai radiokanavia ihan toisella tavalla kuin Euroopassa, ja se rahoituskin on paljon helpommin järjestettävissä Yhdysvalloissa. Asiat ovat toisin. Kiitoksia Markku hienosta haastattelusta. Dosentti jatkaa keskusteluja maailmanpolitiikasta ja seuraa hyvin tarkasti Yhdysvaltain tilannetta ja myös tätä Euroopan tulevaa poliittista kevättä ja kesää. Katsokahan aina dosentteja.